tänään on jouluaaton aatto ja mä haluan toivottaa teille kaikille oikein tosi hyvää joulun aikaa. Suomi hiljenee nyt ihan tässä parin päivän aikana ja ei ole paljon ihmisiä kaduilla tai kahviloissa tai muualla. Suomalaiset tosi paljon viihtyvät joulun aikaan perheiden ja sukulaisten kanssa. Tänään on 23. päivä ja tämä, jonka sinä näet, on Gimaran joulukalenteri. Ja nyt me avataan luukku. Tämä on luukku. Ja tämän päivän joulukalenterin luukusta tulee joulukoriste, joulukrassi. Tämä krassi menee tavallisesti meidän oveen. Se on ulkoovessa ja koriste on siellä ovessa. Mä haluan näyttää myös pari muuta kuvaa, mutta jos haluat katsoa tätä Gimaran joulukalenteria ja siellä aina joka luukusta tulee joku kuva ja siellä on joulusana, sä voit käydä sieltä katsomassa. Mä kirjoitan sulle osoitteen, mistä se löytyy. Eli se on www.gimara.fi ja aikataulu. Aikataulu on se osoite. Moi! Tervetuloa! Onko sulla joulukrassi? Kyllä. Nyt. Joo. Mulla nyt myös. Laitan. Joo. Mulla lapsi eilen teki piparkakkuja ja joulutorttuja ja hän koristeli. Ja hän koristeli kyllä myös kuusen. Joo. No niin. Täällä, oletko sä huomannut Gimaran joulukalenterin? Kyllä. Okei, no niin. Siellä oletko sä... Joka päivä auki. Ai, tosi hyvä juttu. Hienoa. Hyvä. Siellä on monta sanaa. Mutta hei, Elena, nyt mä haluaisin kysyä sulta. Otetaan tämä ensin. Kuka hän on? Kuka tai mikä tonttu. Hän on? Tonttu. Joo. Siellä on tonttu. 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 Oletko sä nähnyt tonttuja? Museossa. Okei, okay, joo. Tontulla on Suomessa tosi pitkä historia. Tiedätkö, kuinka vanha idea tämä tonttu on? Ei. Joo, se on oikeasti tosi, tosi vanha idea. Silloin Suomen historiassa oli saunatonttuja, oli kotitonttuja, oli metsätonttuja ennen kristinuskoa. Kyllä. Ja tontut olivat, joskus ne olivat hyviä tonttuja, joskus ne olivat pahoja tonttuja. Mutta joulutonttu on tullut myöhemmin sitten. Se on uusi traditio, tämä moderni joulutonttu. Joo, mutta kaupoissa näkee. No, katsotaan, täällä on sitten toinen. Kuka hän on? Hän on Santa Claus. Joo, mikä se on suomeksi? Suomeksi? Joulupukki. Niin. Joulupukki. Kyllä, se on joulupukki. Ja joulupukki on naimisissa. Mikä joulupukin vaimon nimi on? Ei. Voi olla, mutta muori. Joulumuori. Muori. Ootko kuullut? Ei. Joulumuori. Muori tarkoittaa vähän samaa kuin äiti tai vaimo. Kyllä. Muori. Joulumuori. Siinä on joulupukki ja hänen vaimo joulumuori. Hyvä. Vielä katsotaan. Tässä on yksi persoona. Se on poro. Se on poro. Ja tämä on ihan spesiaali poro.
porot asuvat Lapissa, mutta tällä porolla, katso, sillä on vähän tällainen vähän erilainen nenä. Niin tiedätkö? Joo, tiedät. Hän on joulupukin poro numero 1 ja hänellä on nimi. Tiedätkö mikä nimi? Oi, minä en muista. Minä luen, no minä en muista. Ei. Mä vähän autan. P-E. Peter. No Peter, joo, se on Petteri. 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 Ja koska nenä on punainen, se on puna. Se voisi olla punanenä, mutta koska hän on poro, niin eläimellä on kuono. Eläimen nenän nimi on kuono. Petteri Punakuono. Joo, hän on poro numero 1. Hän varmasti huomenna sitten tulee moneen perheeseen. No, kun joulu tulee, niin me tehdään monenlaisia asioita ja sä olet avannut 23 luukkua joulukalenterista. Kyllä. Ja mä kirjoitin tänne tällä tavalla, että 23 luukkua on avattu. Tässä on joulutähti. Niin mitä sä sanoisit, mitä sä olet tehnyt, jos sulla on esimerkiksi kotona tai sä olet antanut lahjaksi jollekin joulutähden, niin mitä on tehty? Tehty. Joo. Mitä on tehty? Vaikka antaa. Mitä on tehty? Kiitos. Mä sanoin tuossa, että 23 luukkua on avattu, niin samalla idealla sä voit sanoa, että joulutähti on annettu. On annettu. Joo, kenelle? Kenelle? No, ystäville. Joo. Tai äitille tai tyttölle. Niin. Tai... No, kaikille. Kaikille, joo. Ystäville, tutuille, naapurille. Joo. No, sitten tässä on joulupuuro ja keittää. Mitä on tehty? Joulupuuro on... Riisipuuro. Joo, riisipuuro on. Mitä on tehty? Tehty. Avattu, annettu. Avattu. Joo. Annettu. Voi sanoa, että se on keitetty. Joulupuuro on keitetty. Joo, keitetty. Joulupuuro on keitetty. Se on, tai sitten jos on syödä. Mitä sitten, kun se on mahassa? Joulupuuro on... Mitä sä olet tehnyt, kun joulupuuro on jo... Sä syöt. Syömistä. Niin, se on syöty jo. Syöty. Niin, se on syöty. Joulupuuro on syöty. No, tässä on vielä, tässä on joulusukka, joulutorttu ja joulupiparit. Oletko sä tehnyt pipareita tai joulut? Neljättu. Niin. Aivan oikein, joo. Joulutorttu on leivottu. Se on leivottu. Tai joo. Pipari on. Minä katsoin video, kun teen amerikkalainen piparakka. Ahaa, joo. Arvaa mitä. Minä teen juuri, kun me lopetamme tänään, niin minä laitan sinne vielä suomeksi tekstejä. Katsoitko sä pikku videon? Kyllä. 2 minuuttia. Joo, siinä oli suomen tekstit. Joo. Oli tosi hyviä pipareita. Mausteita. Kyllä. Siellä on mausteita ja suklaata sisällä. Joo. No, voi olla paljon sokeria, ei? Kyllä mä luulen, että oli aika paljon sokeria. Joo, mutta oli
todella herkullisia, tosi hyviä pipareita. Joo. Hei, tässä on vielä, tässä on erilaisia joulujuttuja, niin mitä sä näet? Mä voin kertoa tässä ensimmäisen. Tässä on ruokapöytä. Kyllä, siinä on ruokapöytä. Laitettu voi olla. Joo. Kyllä. Joo. Joulupöytä, ruokapöytä on laitettu valmiiksi. Ja kyllä. Mitäs vielä sä näet tässä? Hautas maa. Joo. Kynttilöitä. Niin, kyllä. Kynttilät on sytytetty. Siellä on kynttilät on sytytetty, joo. Mitäs vielä täällä on? Kertoo. Joo, äiti kertoo. Mitä äiti on tehnyt? Joulupukista. Joo. Äiti on kertonut joulupukista. No, kun äiti kertoo lapsille. Joo, lapsille. Kyllä, äiti on kertonut joulupukista lapsille. Joo. No, sitten tuossa on vielä kaksi kukkaa. Siinä on amaryllis ja hyasintti. Hyasintti. Oletko sä ostanut? No, minä haluaisin amaryllis ostanut. Tosi kaunista kukkia. Joo, on tosi kaunis. Mutta et ole vielä ostanut. Ei. Joo, joo. Sitten ehkä, mitä ajattelet, menetkö tänään? Ostatko tänään? No, voi olla huomenta. Niin, hyvä. Joo. Tässä on vielä vähän jouluvalmisteluja. Mitä tässä kuvassa on tapahtunut? Joulukutti. Joo. Mitä hän on tehnyt? Hän on, no voi olla laitettu tai ripuste. Joo, koristeet on ripustettu. Koristeet on ripustettu, voi sanoa. Tai sitten jos sä sanot, että hän on ripustanut koristeet. Hän on ripustanut koristeet, jos kerrot näin, mutta koristeet on ripustettu. Oletko sä kuullut sellaisen joululaulun? Joulupuu on rakennettu. Kyllä. Joo, siinä on juuri tämä sama idea. Joo, kyllä. No, oletko sä lähettänyt joulukortteja? Kyllä. Kenelle? No, kaikille sukulaisille. Laskitko kuinka monta? Paljon. Voi olla 10. Ystäville, joo. Yli 10 sitten. Joo. Ja hyvä, että posti taas toimii. Kyllä. Joo. No, onko sulla jouluvaloja? Oletko sä laittanut jouluvaloja? Kyllä. Onko parvekkeella? Ei parvekkeella. Kussilla. Kuuseen. Joo. Kutten. Joo. Sä olet laittanut jouluvalot kuuseen. Mä olen laittanut pihalle. Pihalle. Kyllä. Mulla on pihalla omenapuu. Ja kyllä. Kyllä. On vähän pimeää, niin nyt on ihan kiva, kun siellä on jouluvalo. Kyllä, tarvitsee paljon valoja. Joo, nyt tarvitsee. Ai, mut tuossa on kinkku. Oletko sä paistanut kinkun? No, tämän vuonna ei ole kinkuna, kalkuna. En paista kinkkua. Kalkuna. Joo.
mulla on kalkkunaa. Mä paistan kinkun tänä vuonna. Mulla on tosi monta kertaa ollut myös kalkkuna, koska mä itse tykkään enemmän kalkkunasta, mutta nyt mulla on nuoret miehet haluavat kinkkua. Kyllä. Kyllä. Tänään illalla sitten laitan. Mitäs kyllä vielä? Mitä vielä? Oletko sä laittanut tonttulakin päähän? No ei, minä en laita. No voi olla lapsia. Joo. Täällä. Joo. Tuleeko, onko sun joulussa, tuleeko joku lapsi sun kanssa viettämään joulua? Kyllä. No me viitimme siskun kanssa, perkun kanssa, siskun perheen. Joo, okei, okay, joo. Vietämme joulua siskon perheen kanssa. Kyllä, ja lapset tulee. Kuinka pieniä lapsia siellä on? No minun aikuiset. Niin. Minun ei ole lapsi. Niin, ei ole pieniä lapsia nyt. Joo, ei ole pieniä. Joo. Aikuiset kaikki. Joo. Oletko sä ostanut lahjoja? Kyllä. Onko salaisuus mitä? No, loto. Okei, okay, joo. Olen loto. Arpoja. Arpoja. Arvoja. Joo, kyllä. Mutta lotto minä voi sanoa myös. Kyllä. Minä ajattelen, mitä sitten. Voi arvo. Joo, se on hyvä lahja, koska kyllä voi olla aina yllätys. Kyllä. Kyllä, joo. No entäs, oletko sä tehnyt glökiä tai sitten porkkanalaatikkoa? No, minä teen salatia. Mm-hmm. A minun siska on kolme laatikkoa tekee. Joo. Porkkanalaatikko, maksalaatikko ja lattulaatikko. Kolme. Porkkanalaatikkoa, maksalaatikko. Laatikkoja. Kyllä, joo. Eli porkkanalaatikkoa, lanttulaatikkoa. Mikä on sun suosikki? Mistä tykkäät eniten? Maksa. Okei, okay, joo, okei. Okay. Hyvä. Mulla on vähän, tiedätkö, sama systeemi kuin sulla. Mun äiti tekee bataattilaatikkoa ja porkkanalaatikkoa ja lanttulaatikkoa, ja minä tein eilen illalla imellettyä perunalaatikkoa. Tiedätkö, imelletty, sellainen sokeri perunalaatikko. Ei. Joo. Menee monta tuntia, kun tekee. Se on ensin oli 4 tuntia 60 astetta. Ensin keitän perunat, sitten 4 tuntia 60 astetta, että se sokeri ja jauhot menevät sinne perunalaatikon sisään. Ja sitten vielä 2-3 tuntia 175 astetta. Mutta, pitkä. Joo, joo, mä kirjoitan. Se on minusta tosi hyvä imelletty perunalaatikko. Joo. Mä teen sen, koska mun äiti sanoo, että hän ei koskaan saa onnistumaan, ja sitten minä teen normaalisti perunalaatikon. Kyllä. Ja sitten äiti tekee osan. Kyllä. Joo, hyvä. Ja sitten katsotaan vielä täältä, odotappa pieni hetki, mennään tänne alaspäin, niin kysyn sulta pari asiaa, että kun sä annat naapurille joululahjan, niin mitä sä puhut, jos sä annat naapurille, tai ei oman perheen ihmiselle, vaan jollekin ystävälle, niin mitä sä puhut?
Ну, hyvä juhla, hyvä uutta vuotta, toivoa uudelle vuoden, terveys. Joo. Tai raha. Terveyttä, raha. Onnea. Joo. Kyllä, sä voit sanoa. Ja tuossa ehkä voi sanoa hyvää joulua, hyvää Kyllä. uutta vuotta. Ja toivon Kyllä. sun uudelle vuodelle terveyttä, rahaa ja kaikenlaista onnea. Se on ihan hyvä. Joo. Sulla on pieni paketti, sulla on pieni lahja. Haluatko sä sanoa sun lahjasta jotakin? Kiitos. Mutta sä annat lahjan hänen. Niin sanotko sä tässä on? Ante sinulle pieni lahja. Joo. Koska hyvä naapurini. Joo. Sä olet mun hyvä naapuri. Kyllä. Mä annan sulle pienen lahjan, koska sä olet mun hyvä naapuri. Kyllä. Ja aika usein jouluna voi myös sanoa, että kiitos tästä vuodesta. Aivan. Voi puhua. Ainakin työpaikalla aika usein sanotaan, että kiitos Kyllä. tästä vuodesta. On ollut hyvä yhteistyö Kyllä. sun kanssa. Kyllä. No niin, hyvä. Sitten mennään vielä tänne ihan eteenpäin ja otetaan täällä, ehkä ei oteta tuota, mutta lahjasta vielä, niin me puhutaan, kun on antaa jotakin, mä annan sulle lahjan, mä annan naapurille lahjan, Kyllä. tai sitten mä saan lahjan sinulta. Kyllä. Niin, kerro mulle, mitä sä sanot, jos sä esimerkiksi nyt annat lahjan minulle? Voi olla Marjalle. Joo, sä voit sanoa, että tässä ja paketin päällä voi lukea Marjalle. Hyvää joulua Marjalle. Tai poikalle, pojalle. Tai poikalle. Pojalle, joo. Ja mikä se on, jos on tytär? Tytkulle. Tytär, nimi, Olga. Joo. Olgalle. Olgalle. Ja sä voit sanoa, että annan lahjan siskolle, Olgalle, Marjalle, pojalle, tyttärelle. Kaikki sopii hyvin. Joo. No, kenelle sä annat karamellia? Voi olla lapselle. Lapselle, kyllä. Annatko jollekin toiselle vielä? Kiitä. Tontulle. Kyllä, Tontulle, joo. Anna Tontulle, joo. Ja postipojalle voi antaa. Postilaatikkoon joskus laitetaan. Keneltä sä saat karkkia? Saat siskolta, pojalta, tytolta, tai ystävältä. Kyllä, kaikilta voi Kyllä. saada. Työkaverilta, monelta Kyllä. ihmiseltä voi saada karkkia. Joo. Ja sitten vielä ihan tässä lopussa sä sanoit, että sä lähetit kortteja, joulukortteja. Kyllä. Kenelle sä lähetit joulukortteja? No, sukulaisille. Joo. Tai ystäville. Kyllä. Voi olla naapurille. Voi, jos hyvin naapuri.
Niin, joo. Jos on mukava naapuri, niin voi lähettää kortin. Kyllä, joo. Keneltä sä sait joulukortin? Naapurilta. Mm. Sukulaisilta. Ystävältä. Kyllä. Kaveriltä. Tai kyllä, joo. Kavereilta. Joo, työkavereilta, joo. Ihanaa, että he lähettävät vielä kortteja, ja minusta traditionaalinen paperikortti on kyllä aika kiva saada. Kyllä. No niin. Mutta nyt haluan Elena sulle ja ihan kaikille toivottaa hauskaa joulua tai rauhallista joulua. Mitä toi tarkoittaa, toi herkullista joulua? Herkullista joulu, jos on hyvä ruoka. Ei? Joo, kyllä, kyllä. Herkku, tosi hyvä ruoka. Se on herkkujoulua. Tavallisesti jouluna syödään hyvin. Tässä kuvassa tonttu on syönyt hyvin. Voi olla, hän on juonut paljon glögiä ja syönyt mahan täyteen. Mm-hmm. Joo. Mm-hmm. Ja mä haluan toivottaa myös hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Kyllä. Turusta huomenna on rauhallista, julistus. Kyllä. Huomenna Turussa julistetaan joulurauha. Joo. Mitä kello on? 12. Kyllä, kello 12. Joo. Kyllä. Mun isä ja äiti tulee tänne Lahteen huomenna, ja isällä on aina tosi kova kiire, koska hän haluaa, että televisio on auki, ja hän aina haluaa katsoa, kun joulurauha alkaa. Kyllä. Ja ei sen jälkeen ei saa enää tehdä työtä, sitten on joulurauha. Kyllä. No niin. Mutta Elena, tosi paljon kiitoksia sinulle. Sä olet tehnyt meidän kanssa paljon, paljon töitä tänä vuonna, vaikka meillä on ollut aika vähän kyllä opetusta. Katsotaan, miten ensi vuonna. Toivottavasti me nähdään myös ensi vuonna. Joo, ensi vuonna voi olla ilmaiseksi. Joo, kyllä me aina kun me ehdimme, aina kun meillä on aikaa, kyllä, niin me yritämme Xenian kanssa pitää tunteja. Ja sitten ihan vähän meillä on myös muita tunteja, mutta kyllä me yritämme joka viikko pitää. Selvä, hyvä, koska minulla on tosi kallista. Niin, joo, joo. Minä elikkilainen. Niin, kyllä, kyllä. Siksi me haluamme, että on myös ilmaisia tunteja kaikille, jotka haluavat tulla. Joo, kiitos. Kiitos. No, hauska, joo. Kiitos, kiitos samoin, ja kerro myös tyttärelle terveisiä. Kyllä, kiitos. Joo, kiitos. Moi. Hei hei. Hei hei. Heippa. Joo.